Tämä on päärynä. Se on helppo tunnistaa, kun sen tässä vaan tälleen silmällä näkee. Mutta jos me nähdään vaan päärynän varjo, homma ei olekaan ihan niin helppo. Tervetuloa Tiedemysteeri-videosarjaan. Siinä esittelen pulmatehtäviä, joissa on kutkuttavaa ratkottavaa sekä koteihin että koululuokkiin. Kaikki sarjan mysteerit liittyvät inversio-ongelmien eli käänteisten pulmien matematiikkaan. Tilanne on aina se, että meillä on jollain tavalla puutteellista tietoa haluamastamme kohteesta. Filosofi Platon jo aikoinaan puhui siitä, miten me emme näe ideoita suoraan, vaan ainoastaan niiden heijastuksia luolan seinälle. Näillä tiedemysteerivideoilla emme kuitenkaan katso varjokuvia filosofian, vaan käänteisen matematiikan näkökulmasta. Niin kuin vaikka tämä salaperäinen hedelmä, josta näet vain varjon. Mitä luulet, mikähän siellä on? Lähden kääntämään hedelmää. Milloin arvaat? Taisitpa saada inversio-ongelman ratkaistua. Inversio-ongelmissa on usein vaikeutena epäyksikäsitteisyys. Joskus kaksi hedelmää voivat näyttää ihan samalta tietystä suunnasta. Kun pyöritämme hedelmiä, ne paljastuvat. Varjokuvamysteerissä valon suunta ratkaisee paljon. Jatkovideoilla tutustumme geometriseen menetelmään, jolla pystymme varjokuvien pohjalta piirtämään kuvan tuntemattomasta hedelmästä, tai ainakin sen poikkileikkauksesta, vähän niin kuin sairaaloiden röntgenviipalekuvausvehkeissä. Kerron myös, miten oman varjokuvalaatikon voi rakentaa edullisista tarvikkeista. Kiva kun katsoit ja nähdään ensi kerralla! Käänteisen matematiikan... Olisiko se siinä?